Ja nyt katsotaan Erkka, mitä Erkka keksii. Sieltä hyvällä vauhdilla. Noin jätisti. Päälle ja alas sulla, kyllä. On se niin ilo kattoo Erkan menolla. Pilkes silmäkulmassa. No niin, ja seuraava Sean Powers asuu lähellä Hampuria ja Saksassa on se hyvä tilanne, siellä on todella paljon klaapeleita eri puolilla kaupunkeja. Tää tiisti tulee, smoothia vetoa on kyllä. Ländäks ei aivan vielä pääse päälle, mutta kun nää rupee tulemaan, niin mä luulen että toi tuomarisesti vaikuttuu. Sitten on Martin Pahmaa näyttänyt hyviä suorituksia heti aamusta. Sieltä tullaan kovalla vauhdilla